Hyvää huomenta ja tervetuloa aamukahville Kimaran kanssa. Tänään mä haluan puhua siitä, miten voit asettaa tavoitteen sun kielen opiskelulle. Usein kun me opiskellaan jotakin kieltä, meidän tavoitteet on aika abstrakteja. Sanotaan vaan, että no mä haluan puhua paremmin sitä kieltä, tai sanotaan, että mä haluan oppia lisää sanoja ja mä haluan oppia lisää kielioppia. No joo, sehän on selvä asia. Mutta sen sijaan, että mietit, että haluan oppia tietyn vaikka kielioppiasian tai haluan oppia tietyn määrän sanoja, erilaisia sanoja, mieti, miksi sä sitä kieltä opiskelet? Mitä sä sillä teet? Millaisissa tilanteissa sä sitä kieltä tarvitset? Opiskeletko sä turistina sitä kieltä? Sä tarvitset kieltä, kun matkustat siihen maahan. Opiskeletko sä sitä siksi, että sä asut siinä maassa? Vai opiskeletko sä sitä kenties siksi, että tarvitset työssä sitä? Kaikki nämä tilanteet vaatii vähän erilaista kieltä. Kun opiskelet kieltä, niin sen sijaan, että mietit, että nyt mä haluan oppia tämän vaikkapa konditionaalin, niin mieti, mikä on se tilanne, missä mä haluan sitä kieltä käyttää. Ja nyt tarkoitan pieniä tilanteita. Esimerkiksi jos opiskelet turistina sitä, opiskelet siksi, että haluat matkustaa siihen maahan, vaikkapa Espanjaan. Mitä sä siellä haluat sitten, kun oot siellä Espanjassa? Mitä sä haluat sillä kielellä tehdä? Haluatko sä kommunikoida hotellissa, hotellihenkilökunnan kanssa espanjaksi? Haluatko sä tilata ravintolassa ruokaa espanjaksi? Haluatko puhua taksikuskin kanssa? Haluatko puhua ihmisten kanssa kadulla? Missä tilanteessa sä sitä kieltä haluat käyttää? Ja sitten ota se tilanne, mieti vaikka omalla kielelläsi, jossa nyt on vaikka suomi. Mieti suomeksi, mitä sä sanoisit sellaisessa tilanteessa, mitä sä sanoisit espanjaksi sellaisessa tilanteessa. Ja vasta sitten katso, millaista sanastoa, millaista kielioppia sä tarvitset siinä kyseisessä tilanteessa. Ja sen sijaan, että mietit, että nyt mä haluan oppia konditionaalin ja mä haluan oppia konditionaalin kokonaan niin, että mä pystyn käyttämään sitä kaikissa tilanteissa. Joo, kyllä, varmasti joskus opit vielä. Mutta ajattele sen sijaan, että mä haluan oppia sen vaikka siinä tilanteessa, että mä pyydän suomeksi jotakin kohteliasti. Haluaisin. Ja mikä kaikkein tärkeintä, ala heti käyttää sitä kieltä. Heti ensimmäisestä päivästä ala puhua sitä kieltä. Siksi yleensä kieltä opitaan, että sillä halutaan tehdä jotakin. Sillä halutaan kommunikoida ihmisten kanssa. Olin kerran sellaisessa tilanteessa, että mä halusin Kiinan ryhmän itselleni. Mä halusin muita opiskelijoita mukaan. Olin aikaisemmin opiskellut vain yksityistunneilla Kiinaa. Mä halusin muita opiskelijoita, koska näiltä muilta ihmisiltä, muilta opiskelijoilta voi myös oppia paljon asioita. Voi tehdä hyvin erilaisia asioita kuin se, että opiskelet vain yksin jonkun kanssa. Ja mä törmäsin sellaiseen tilanteeseen, että yksi tuttu, jota pyysin tälle kurssille, sanoi mulle, että
että mä en voi tulla sun kanssa samalle kurssille, koska mä en ole vielä siinä tilanteessa, että mä voisin käyttää sitä kieltä. Mulle tämä oli jotenkin tosi vaikea ymmärtää, että mitä sillä sitten tekee sillä kielellä, jos sitä ei käytä. Pistät pöytälaatikkoonko? Eli nyt kaikki erilaisiin tilanteisiin käyttämään kieltä. Nähdään taas.